Tämän Etudes-sarjan päättää Roihu. Ja jos tämä koko Etudes-sarja alkoi aika perinteisen kitaransoiton tekniikan merkeissä ja sitten vähitellen alkoi tulla tämmöisiä niinku vähemmän käytettyjä tekniikoita, niin sitten tavallaan tämä viimeinen palauttaa tämän aika perinteisen kitaransoiton tekniikan pariin, mutta varsin virtuaalisissa merkeissä. Kyllä. Yhtenähän kantavana ideana tässä Etudes-sarjassa on se, että etudi kerrallaan vaikeustaso vähitellen nousee ylöspäin. Ja sen verran monipuolisia soittoteknisiäkin haasteita tämä sarja tuossa matkan varrella tarjoaa, että siellä loppupuolella vaikeustaso on ehkä hitusen korkeampi kuin mitä alun perin projektin alussa suunniteltiin. Se on helpommin käy näin päin yleensä. Kun kyllä, nimenomaan. Ja tästä tulikin sitten jossain kohtaa sulla se idea, että jos toi viimeinen kymmenes etyydi olisikin sitten todella virtuaasi kappale ja ikään kuin oikeastaan niin kuin sulle mitoitettu ja kirjoitettu, niin otin tästä tämän sitten haasteeksi ja siellä on kyllä monenlaista soittoteknistä myllerrystä tulee vastaan. Onko melkein nopeinta klamia mitä? Olet säveltänyt? Kyllä, ainakin kitaralla, että ei ole mitään näin rivakaa tullut tehty, että siellähän on aivan säälimättömän nopeita tempoja ja myös niin kuin tällaista ajatusta, että niin nopeasti kuin vaan irtoaa, niin saa kyllä revitellä. Ja siellähän on nopeita asteikkoja, erilaisia tremoloja ja sitten myös tämä hiukan niin kuin flamenco-musiikille ominainen yhden sormen äärimmäisen nopea arpeggio, joka ei ole tämä perinteinen, että vedetään kielet läpi, vaan vähitellen aina laskevalla sarjalla niin, ykköskieleltä lähtien. Päällä eri sormalla. Joo, vuorotellen, niin mennään kuutoskielelle, että siitä tulee sellainen iso ryöppy. Ja tämän takia tämä onkin sitten tällaisen suht rauhallisen alun jälkeen tämä kappale yltyy tällaiseksi leimuavaksi roihuksi, mistä
Etudin nimi sitten tuli. Ja sitten myös tämä viritys, niin tähän nyt jatkaa siitä virityksestä, mihin edeltävä ysi etudi päättyy. Eli me oltiin siinä tilanteessa, että kutoskieli on S:ssä ja kolmaskieli on F:ssä. Ja tämä jatkaa tuon skorratura. En nyt muista, että olisi missään muussa kappaleessa tullut vastaan. Kyllä. Se tuo tietysti omia mahdollisuuksia taas. Nimenomaan, ja vaikka tämä on, niin kuin sanoitkin, sellainen enemmän perinteisiä soittotapoja, niin siinäkin ehkä sellaisen tietyn tuoreuden tuo just tämä skordatura, koska kun kaikki kielet soi, niin se ei ole niin kuin korvaan tuttu perinteisemmästä kitaramusiikista se sävelvalikoima, mitä sieltä tulee. Ja kyllähän sekin, että kun kieltä laskee, niin se löystyy, se resonoi jo hiukan eri tavalla verrattuna siihen perinteiseen viritykseen. Ja just tavallaan sitten nämä kaksi viimeistä muodostaa sikäli parin, että ysistä on helppo ottaa heti perään kymppi. Eli siis jos soittaa näitä etyleitä, ettei soita koko 10 etyden sarjaa, joka oli puoli tuntia, vaan ottaa sieltä täältä etyleitä valikoi konserttiohjelmaan, niin sieltä löytyy erilaisia pareja. Että just vaikka nämä kaksi viimeistä ihan niin pelkästään virityksen takia. Sitten meillä oli ne kaksi minimalismivaikutteista etyliä. Ja sitten on näitä luontoteemaa etyydissä 3 ja 5 ja myös 6, missä on näitä minimalistisia keinoja mukana. Että joo, ilman muuta näin, että kun näähän on tarkoitettu myös konserttikappaleeksi, nämä saa soittaa koko laajana sarjana, mikä vähän tempoista riippuen, kyllä se sinne puolen tunnin paremmalle puolelle menee soivakesto, mutta yhtä lailla erilaisia kombinaatioita voi yksittäisistä etyydeistä tehdä, joko niitä samankaltaisuuksia, etsin siinä, tai sitten myös keskenään kontrastoivia etyleitä sieltä löytyy ihan mukavasti, että soittajalla on tässä ihan vapaat kädet tehdä sellainen kokonaisuus, mitä haluaa tehdä.